Viehe liikkuu. Verraton Suomestaruusfinalistit ovat viehen perässä. Hyvin sieltä onnistuu numero 2 Tale of a Miracle lähtö. Toisena on Beatrice. Ulkopuolella on Halia. Sitten Chinook ja Gia Fleetwood Mac. Takasuora mennään. Tale of a Miraclen johdossa. Halia toisena. Sitten Beatrice. Chinook ja Gia Fleetwood Mac. Loppusuoralle tullaan. Tale of a Miraclen johtaessa. Halia tiukassa takajossa maalissa ensimmäisenä. Tale of a Miracle. Halia, Beatrice, Chinook ja Gia Fleetwood Mac. Paljon onnea kaikille ja miltä se nyt tuntuu olla Suomen mestari? Oikein hyvältä, mahtavaa. Mä kysyin sulta äsken, että mitä sä haluat, että mä kysyn sulta. Sä et saanut oikein sanaa suusta, että se kertoo varmaan aika paljon. Mutta mitä te aiotte ensi viikolla? Levätä. Etenkin omistaja taitaa olla vähän lepoa vailla, eikö vaan? Kyllä. Ja isot aplodit vielä kaikille.